huomenta. Elän tässä Matsun kanssa aamupalaa. Tänään on estepäivä. Estemestaruudet. Ei tässä mitään. Hieno päivä. Viimeinen päivä. Täällä on letitystalkoot. Tiedä mitä tapahtuu, en tiedä mistä herää. Mut 20 kaveria on soitellut mun perään. Taas täs kävi näin, mulla on paita väärinpäin. Montako sulla näitä? 2, 4, 6, 8, 10. Mulla on 11. Aina lasken etuletin, jos noita on parillinen määrä, mä en laske sitä, jos noita on pariton määrä. Eli mulla on aina parillinen. Ahkerat hevosen hoitajamme. Yö. Tiistain ja sunnuntai välisen yönä. Kello on 6 ja kotinen herää. Kauhea. Tuolla on ihan älyttömän paljon junnuratsastaajia tutustumassa radaan. Ja niin mä hukkasin ne meidän ratsastajat. Tuolla. Joo, tuolla. Siellä on meidän ratsastajat tutustumassa. Pääset sinne jo. Päästä ensimmäisestä esteestä yli. Sitten tiput sen jälkeen, oot sillä jos. Tavoite suoritettu. Kiitos. Kiitos. Se oli siinä. Mä uskon sun. Niin sitten voi olla ylpeä, jos ainakin 2 estettä pääsee. Ui, mikä tuuli. Kiva pölymyrsky. Matsu lähtee terkkaamaan. Ja me pidetään huolta sen tavaroista. Mä oon ihan salain myöhässä, mutta mä oon täällä siellä. Monessa sä oot? Mä oon 5.9. Mut me mennään nyt kyttäämään istumaan tohon, ja kun Matsu saapuu tähän, niin autetaan sitä vielä rahaa. Tässä on ollut vähän kaikenlaista jystöä. 5 päivää ihan luokaton rystyä. Mä lupaan, et ei ikinä enää. Ei ikinä. No, tunnelmat. Saattaa palkintoja jako odottaa. Tavoite saavutettu ja ensimmäinen estekin ylitettiin. Toinen. Monta siellä nyt on niitä ratsastajia? Mikä kun 20 Jäljellä. 20. Jos kaikki menee ohi, niin sitten et pääse. Jos ei mene, niin... Pitää mennä ohi, sä oot nyt 16, niin 9. Niin, 9. Täällä ollaan menossa paskasilla saappailla palkintojen jakoon ehkä. Ei käy näin. Ei käy pänsä. Oletko nyt käyttäytyä oikein palkintojen jaossa? Koko aika pitää tervehtiä. Joo. Muista tervehtiä paljon. Jos mä oon varma, niin mä vaan. Joo. Moi moi. 14. Joo. Mitä? Hyvä Matsu! Että me tultiin tänne syömään ja sitten Sitten rupesi ukkostaa sataa. Nopsa soitti meille, että Noora valmistautuu ja meidän piti ehtiä kuvaamaan. Ja me oltiin täällä alhaalla vaunuilla ja meidän piti ehtiä sinne kentälle. Ja oli just ruvennut ukkostaa. Sitten me vaan ja himokiireellä lähdettiin täältä juoksemaan sinne kentälle. Sitten me just ehdittiin, Noora aloitti, mutta sitten rupesi aivan älytön rankka säde. Ja no sitten me kuvattiin siellä ihan ollaan nyt ihan liitimärkiä, koska me oltiin siellä kuvaamassa. Ja nyt me tultiin takaisin syömään. Pelottaako ukkonen Matilda? ei. Olemme menossa hakemaan Matsulle tuotepalkintoa. No, tuliko hyvä palkinto? Hyvä Hanne. Se näytti hieman hyvältä. Sieltä Jenni juoksee palkintojen jakoon. Nopea kisatakin vaihto.
Liukoat paikalla. Taas me jouduttiin Matsun kanssa paskaduuniin. Mitäs me tehdään aina kaikki raskaat? Tarvitsetteko lisää apua? Menikö kenki? Immi noilla tuulokseen. Kato! Vilman kuljetussuojat. Nää oli, en muista. Paavo varmaan. Nyt me ollaan lähdössä vihdoin kotiin. Sinne men. Hilla ja Viivi. Siellä menee muu. Ei ehditty kuvaa lastoista, oli niin kiirettä, mutta nyt lähdetään. Nyt ollaan matkalla kotiin. Kello on 9:15. Eli ihan pitusti. Me ollaan ihan keskellä yötä siellä. Meillä on vaunu perässä tänäänkin. Hyvä vaunu kuskaa meitä kaikki kisat, että se ei kuskaa majoa. Olemme jälleen Tuuloksella. Hino hepat! Nyt lähestytään kotia. Jee! Me ollaan jo täällä tutulla ja turvallisella Vahannamöykkyisellä hiekkatiellä. Eipä siinä. Kamat pois ja sitten nukkuu. Mä oon vetänyt sikeitä täällä varmaan puolet matkasta. Kello on siis 0:39 ja me saavuttiin just Vahantaan pihaan. Täällä on hevoset tullut ulos traikoista ja hevoskuljetusautoista ja nyt vaan nopeasti kaikki tavarat kuntoon ja hepat nukkumaan ja mekin nukkumaan. Ja tässä oli Vahannan reissu Tuntsareissu. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Kiitos kun katsoit. Hyvää yötä, nähdään!